You are crazy. Olet hullu. You are clever. Olet nokkela. You are funny. Olet hauska. Who said? Kuka sanoi? How that? Kuinka tuo? About. Noin. What to do? Mitä tehdä? Someday. Jonain päivänä. Anytime. Milloin vain. As usual. Kuten tavallista. In what way? Millä tavalla? I know. Tiedän. You know. Sinä tiedät. I see. Näen. Of course. Tietysti. Okay. Okei. Really? Todella. Not at all. Ei lainkaan. No way. Ei todellakaan. Never. Ei koskaan. Right. Aivan. I guess. Arvaan. Well. No. You see. Sinä näet. Seriously. Vakavasti. She is beautiful. Hän on kaunis. She is weak. Hän on heikko. She is dump. Hän on kaatopaikka. She is bitch. Hän on narttu. She is stupid. Hän on tyhmä. She is uneducated. Hän on kouluttamaton. She is nice. Hän on mukava. She is good. Hän on hyvä. She is short. Hän on lyhyt. Eventually. Lopulta. Lately. Viime aikoina. Later. Myöhemmin. Now. Nyt. Immediately. Heti. Early. Aikaisin. During. Aikana. Usually. Yleensä. Repeatedly. Toistuvasti. Often. Usein. Always. Aina. Once. Kerran. Then. Sitten. Did you call me? Soititko minulle? Knock on the door. Koputtaa ovelle. I came on foot. Tulin jalka. That is good. Tuo on hyvä. Very unfair. Erittäin epäreilua. Move a bit. Liiku vähän. Wake up. Herätä. Go straight. Mene suoraan. Drink hot. Juo kuumana. Get ready. Valmistaudu. Speak slowly. Puhu hitaasti.